Hammaslääkäri on puhunut sulle hammaskruunuista. Mitä sillä tarkoitetaan ja milloin ne tulee kyseeseen? Moro, mä oon hammaslääkäri Aleksi. Käydään läpi hammaskruunut ja milloin ne on tarpeellisia. Alright, eli kun hammaslääkärit puhuu hampaan kruunusta, niin yleensä ne ei puhu siitä näkyvästä osasta. Eli se kruunuhan niin kuin anatomisesti on se hampaan näkyvä osa, eli se mikä on siinä ikenen yläpuolella pintaosa. Mutta hammaslääkärit kun puhuu siitä, niin se on aina ajatuksena se, että se hammas kruunutetaan, eli se pinta panssaroitaisiin sitten, eli mille ikinä se sitten tulee, mutta normaalimmat materiaalit on sitten keraamia, metallokeraamia, kultakruunut, kultaseokset sitten. Eli nykyään eniten varmasti käytössä keraamisia ratkaisuja, koska niistä löytyy hyvä balanssi estetiikan ja kestävyyden kanssa ja sidostettavuuden. Sitten metallokeraamia on aika vahvaa, zirkkonia on keraamia, mutta se ei niin hyvin sidostu kuin esimerkiksi litiumdisilikaatti, eli EMAXeista puhutaan normaalisti. Eli ne olisi sitten semmoinen vastaanotolla valmistettu vaihtoehto, se litiumdisilikaattitäyte. Puhutaan Serec-kruunuistakin myös monesti, eli meidän tuo jäljennyslaite, vähän demoon kohta, niin se on semmoinen, millä saadaan niin kuin digitaalisesti jäljennettyä ja paikan päälle jyrsittyä semmoisista blokeista hampaita. Mutta se on aina yksilöllistä, mitä lähdetään siinä valitsemaan, eli katsotaan vähän, että onko ruksaustaipumusta, eli hampaiden kiristelytaipumusta, milloin tarvitaan jotain yleensä vahvempaa, ja etualueella tietenkin painotetaan sitä estetiikkaa sitten. Kruunu voi ajatella semmoisena hampaan haarniskana, korjaus siinä hampaan pinnalla, mikä on kovempaa kuin paikkamateriaali. Paikkamateriaali vaan kerrostetaan sinne hampaalle suoraan siellä suussa ja saadaan silleen se täyte sinne, mutta kruunut tehdään suun ulkopuolella. Joko se tehdään käsityönä tai sitten se tehdään CAD/CAM eli tietokoneohjatusti. Milloin tulee kyseeseen kruunun teko on silloin, kun se hammas on jo laajasti paikattu, että vähintään 3 pintaa, eli purupinta, kielenpuolinen ja joku hammasväli vaikka, ja sitten ruvetaan harkitsemaan sitä hampaan kruunuttamista. Esteettiset syyt voi olla se syy, tai sitten, että hammas on juuri hoidettu, niin siinä on aika hyvä lähtökohta sitten harkita sitä hampaan kruunuttamista. Jossain etualueella niin välttämättä muovipaikoilla ei saada sitä lopputulosta, kun halutaan. Ja totta kai siis näissäkin, että muovipaikoista tai kun lähdetään tai juuri hoidetusta hampaasta, niin se kestävyys on se ykkösjuttu. Mitä se on sitten, kun kruunutetaan se hammas, eli mikä se prosessi on siinä. Kovin paikkaushoitoon verrattava toimenpide siinä mielessä, että mitä siellä niin alkuunsa tehdään, eli hiotaan hammasta saman tavalla kuin ihan normipaikkauksessakin. Mutta se saattaa viedä vähän pidempään, koska me halutaan tietynlaiseksi saattaa se pohja siinä ja se on tarkka prosessi siinä kohtaa. Eli se vaihe saattaa olla pidempi se hampaan porailu. No, sen jälkeen kun me ollaan saatu ne toivotut muodot, niin me jäljennetään jollain tavalla. Tietokoneelle jäljennetään sitä hammasta semmoisella suukameralla ja se luo meille ne mallit sinne digitaalisesti ja ne voidaan lähettää laboratorioon tai sitten itse hyödyntää niitä ja suunnitella se siellä ihan paikan päällä ja jyrsiä. Mutta sitten voi ihan perinteisesti ottaa myös mallit semmoisilla lusikoilla, mihin pursetaan aine ja se painetaan sinne hammasta vasta. Sitten meillä on se jäljennys siitä hampaasta ja se laboratorio voi sen sitten ihan niin kuin käsityönä sitten valmistaa sen hampaan tai sitten muuttaa digitaaliseen muotoon siitä perinteisestä mallista. Sen jälkeen kun se hammas on jäljennetty, niin toisissa tapauksissa laitetaan väliaikainen paikka sitten siihen vain suojaamaan sitä pohjaa, ettei se vihlo tai se iän sitten murjoudu siinä väliaikana kun hampaalle valmistetaan se kruunu. Jos mä teen saman päivän aikana sen kruunun, niin mä en välttämättä laita mitään väliaikaista siihen. Potilaat on pystynyt lounastaa siinä välissä tai asioimaan muuta, mutta yleensä mä tunnin pari tarvitsen siihen valmistusaikaan, jos tehdään paikan päällä jyrsimällä, mutta laboratoriot yleensä tarvitsee ainakin muutaman työpäivän siinä, että saadaan ne tehtyä ja läheteltyä sitten. No mitä sitten saavutetaan sillä kruunuttamisella, hampaan kruunuttamisella? No siinä saavutetaan se, että se yleensä päästään parempaan anatomiaan kuin muovipaikoilla. Yleensä se ulkonäkö on parempi, se on yhtenäisemmän näköinen, siellä ei tule
niin kuin muovipaikoissa tulee kerrosten väliin saattaa tulla saumoja tai kruunun niin kuin läpikultavuus on parempi kuin muovipaikoilla yleensä ottaen. Ja riippuu tietenkin tekniikasta. Kestävyys ja kulutuskestävyys on parempi, eli se kruunu ei kulu samalla tavalla kuin muovipaikka kuluu ja sitten se on kovempaa materiaalia, niin se yleensä ottaen kestää aina paremmin sitten kuin muovipaikat. No mitä mahdollisia haittoja sitten kruunuttamisesta voi olla? No jos lähdetään liian aikaiseen kruunua miettimään tai päätetään tehdä se kruunu liian aikaisin, eli joudutaan hioa sitten tervettä kudosta ihan liikaa siltä hampaalta pois, eli oltaisiin pärjätty ihan hyvin muovipaikalla, niin se on yksi semmoinen haitta, että sitä hammasta, tervettä kudosta, hyvää kudosta hiotaan sieltä pois tarpeettomasti. Ja sitten siihen liittyen, että jos sitä hammasta hiotaan liikaa, niin se hammas voi herkistyä, olla hypersensitiiviseksi ja niin ruveta reagoimaan kylmälle ja kuumalle. Teknisiä ongelmia voi olla kanssa, eli jos se kruunu ei olekaan sitten kauhean istuva siellä, se falskaa, se hammas pysyy sen takia sensitiivisenä tai se ei istu sinne hampaan juuren päälle hyvin, eli sinne tulee jonkunnäköistä niin kuin selvää saumaa tai pykälää sinne iärajaan, niin ikenät on jatkuvasti sitten ärtyneet sieltä. Nämä on sellaisia teknisiä juttuja, että hyvin hammaslääkäri ja teknikko riippuvaisia. Tietenkin kruunutkin voi rikkoutua ja riippuen vähän materiaalista, että miten niitä voi sitten enää korjata. Eli jos on metallia siellä vastassa, niin siihen ei sidostukaan muovit enää kauhean hyvin. Keraamiakin vähän huonosti, mikä niin kuin muovipaikka enää menee päälle. Et monesti joudutaan tekemään joko kokonaan uusi kruunu tai sitten toi muovipaikka osittain sitten korjaukseen ja vähän se tulee kompromissia sen sidoslujuuden kanssa. Eli ne on vaativampia korjata kuin muovipaikat, jos tulee jotain ongelmia. Monesti se raha on sitten semmoinen juttu, mitä mietitään, niin on se sitten semmoinen 3-4 kertaa kalliimpi kuitenkin kuin muovista tehty vastaavanlainen täyttö. Eli kyllä se satsauksena on iso, totta kai. Jos kruunuja harkitaan, niin sitä ihan niin kuin silleen vaan suoraan kannata välttämättä tehdä, että kyllä se hammaslääkäri olisi hyvä tietää se tilanne, vähintään ottaa röntgenkuvat siitä pohjasta, että se pohja on hyvä, että jos katsotaan vaan suuhun ja että no tuohon voidaan kruunut tehdä, niin kyllä se on niin kuin vähän liian nopeasti siihen asiaan menemistä, että vähintään pitää mun mielestä ottaa röntgenkuva siitä kyseisestä hampaasta tai olla joku vanha kuva käytössä, suht tuore tietenkin, mutta ja sitten katsoa sitä purentaa. Harmittavia on ne tilanteet, että tehdään kruunua ja sitten huomataankin myöhemmin, että me haluttaisiin korottaa vaikka koko purentaa ja sitten siihen materiaalin päälle ei voida niin kuin enää kasatakaan paikkaa, vaan me ollaan vähän ongelmissa siinä kohtaa sitten. Oma potilas pitäisi tuntea hyvin, eli tässä ihan muutama vuosi sitten oli semmoinen tapaus, että potilaalla oli paljon kruunuja suussa, kun tuli mulle eka kertaa, mutta niin oli myös reikiä ja kiinnityskudosongelmia, eli ien ja luu oli pitkälti tulehtunut sieltä hampaiden alta, eli sieltä jouduttiin poistamaan nyt ainakin 5 poskihammasta, jos mä muistan oikein, ja näissä kaikissa oli kruunut tehtynä, eli meni tosi paljon rahaa hukkaan, ja tässä voi sanoa, että ollaan nyt jossain kohti vähän epäonnistuttu arvioimaan sitä potilaan kykyä puhistaa edes niitä hampaita, tai ainakaan siinä vaiheessa, eli siinä kohtaa se on ollut väärä ratkaisu tehdä niitä kruunuja, mutta sen takia se potilas olisi hyvä tuntea aina hyvin ennen kuin lähdetään tekemään tällaisia isoja remontteja. Ja yleisesti ottaen, tai vähän semmoisena ynnäyksen, mitä esimerkiksi käypähoito tai toi palveluvalikoima sanoo kruunuttamisista, on se, että tietenkin että ne on yksilöllisiä ratkaisuja aina, että aina potilaskohtaisesti mietitään sitä oikeat vaihtoehtoa, mutta ne pitää olla vähintään, että siinä on laajempia korjauksia, jotain juurihoitoa taustalla, että ne niin kuin olisi perusteltuja tai sitten tosi isot esteettiset syyt, että minkä takia sitten kruunu olisi se oikea vaihtoehto. Mä linkkaan tuossa alla niitä käypähoitoon ja palveluvalikoimaan sitten, mitä he sanoo niistä kruunuista. Mä itse pidän kruunun tosi hyvän vaihtoehtona hampaan paikkaukselle. Silloin yleensä pystyy tekemään jopa haastavampia juttuja, kun pystyy tekemään muotteen kanssa. Me saadaan paljon paremmin istuvia niistä kruunuista kuin ihan muovipaikoista. Toki esteettisesti ne on niin nättejä ainakin minun silmään, että
niitä on myöskin vakattella siellä suussa sitten, kun kruunu on tehty. Ja jotenkin se prosessi tuntuu olevan monelle potilaallekin niin mukava, että se tuntuu tosi monesti niin kuin tosi hyvältä välittömästi. Totta kai sitä sovitellaan ja katsotaan se purenta siinä niin kuin paikassakin ja varmistellaan, että kaikki on kohdalla. Minä olin hammaslääkäri Aleksi. Morjes.